Mietipä hetki, kun asiakas etsii jotain ammattilaista sun paikkakunnalta. Mihin sen katse osuu ihan ensimmäisenä? No tietysti Googlen karttaan ja niihin 3 firmaan, jotka siinä näkyy ylimpänä. Sä tiedät kyllä sen paikan, se on se paalupaikka. Ja jos sun yritys ei ole siellä, sä olet käytännössä näkymätön kaikille niille kuumimmille asiakkaille, jotka on jo valmiita ostamaan. Moni yrittää päästä sinne mainostamalla Google Adsissa, mutta se on vähän niin kuin vuokraisit sitä kärkipaikkaa. Niin kauan kun mä laitat rahaa mainoksiin, sä näyt siellä. Mutta heti kun rahahanat sulkeutuu, sä katoat. Sillä ei rakenneta mitään pysyvää. Me ei vuokrata sulle näkyvyyttä. Me autetaan sua omistamaan sen sun paikan kartalla. Ihan pysyvästi. Meidän systeemi ottaa kaiken sen hyvän työn, mitä sä jo teet, asiakkaiden arviot, kuvat keikoilta ja muut onnistumiset, ja kääntää ne signaaleiksi, joita Google ymmärtää. Näin me todistetaan Googlelle, että just sun firma on se alueen luotetuin ja paras tekijä. Lopputulos on selvä. Sulle alkaa virrata jatkuvalla syötöllä tarjouspyyntöjä niiltä asiakkailta, jotka ovat jo päättäneet ostaa ja etsivät enää vain parasta tekijää. Haluatko nähdä ihan käytännössä, miten me vallataan se paalupaikka sun yritykselle? Varaa ilmainen vartin esittely, niin näytetään sulle askel askeleelta, miten me nostetaan sut sinne kartan ehdottomaan kärkeen.